Tervepä terve. Nyt olisi vähän kirveellä töitä. Siinä olisi kasa vieressä, mikä pitäisi saada pilkottua. Ehkä ei tänään ihan kaikki. Jatketaan sitten toisen päivän. Ei muuta kuin hommia. Toiset pitää tosta halottavasta puusta kädellä kiinni. Näin. Mutta minä tarvin näitä käsiä vielä muuhunkin. En aio luopua näistä. Ja tänäänkin sujuu. Jees. Tässä niin kiire on tässä hommassa. Sielläkin on taas tässä pirun oksa. Mikäs siellä? Uhkaja huutelee. Ja täällä on kiva, kun täällä on näitä muitakin elelijöitä. Ei tästä yksin olla. Ainakin komia ilma tänään. Oho, nyt aika sitkiä. Menihän se. Näissä on aika paljon oksia. Sen takia nää nikottelee. Ei tää mun voimista kiinni oo. Ehkä. Sielläkin oli oksa. Menee noin helpommin kuin. Tossa pitäisi olla helppo tyyppi. Noniin. Turhankin navakka lyönti. Jes. Näitä puita pitäisi osaa vähän niin kuin lukea, mihin kannattaa lyödä. Tosin ei se joka kerta osu siihen, minne haluat. Mutta tässä on tosi semmonen kätkänä, että tää tuskin menee. Oho, se olikin ihan helppo. Tai sit ei. No niin, kyllä sieltä pikkuhiljaa. Toi pitäis vielä saa kertaalle rusinoitua. Siinä on kyllä nyt oksa niin pahasti. Mitäköhän se jättää? Siinä on tollainen oksa, voi vitsi. Siellä. Taas helppo. Ja työtila pitää puhtaana työturvallisuuden takia. Ettei jää kömpösty minne. Se oli vähän sitkeämpä. Vimmenee.
tällaisia sitkeämpiä ja oksasia, niin pitää muistaa, että isku suoraan puun sydämeen. Ja samaa kohtaa tietty. Siinä on tossa oksa, niin käännetään toisinpäin. Ei, melkein meni. Oi. Vielä sais vähän pienennettyä tuosta. Kun siellä on oksa, niin se tosiaan lähtee noin kääntämällä hyvin. Nää on helppoa, kun nää on vipukirveenkään isot pölkyt enskään vähän pienennetty. No. Tai sit ei. Olihan se helppo. Tää on ihan kiva tällaisella hienolla ilmalla. Ja käy välillä juttelemassa tuossa munkaan ja joutsenet lentelee ja ei täällä yksin tarvitse olla. Pitää olla riittävän korkea, ettei käy selkää. Sitten on ikävä, selkä tulee kipeäksi. Pitää etsiä se oikea koko itselle, että apua. Mitäs siellä kävi? Liian matalalla pankolla tulee selkä kyllä hetkessä kipeäksi. Ei se nyt paras mahdollinen ennenkään. Näin tää käy hyvin. Paitsi se oksa siellä. Terkkule. Oi mies, sulle näytän. Saadaan vähän vinoksi tää. Taas oksa mut meni se. Taas heitellään nää täältä pommit pois. Ja näille yhden illan lämmittelee talvella. Jännä muotoinen, mut ei se haittaa. Tää on tosi kivaa hommaa kyllä, kun useamman vuoden jälkeen taas pitkästä aikaa pystyy tekemään. Ollut vähän noita ongelmia selänkää ja kädenkää ja sitä sun tätä. Mut nyt saa nauttia näistä.
kun on tuollainen oksa, niin se kannattaa kääntää tonne alapuolelle. Niin silloin kun se lähtee täältä ylhäältä, niin se oksa. Se oksa. Täältä pääsee nimittäin yhtään minne. No se saa olla. Peururei. Otetaan tosta välitä olla, mitä ei ole halkastu vielä. Tässä on kyllä melkoinen urakka. Jos täällä on joku tällainen halkeama, niin sitten kannattaa hyödyntää. Ei tästä kyllä tuu mitään. Takapeekeleet lentämään. Onpa sitkeä kaveri. Voi vitsi. Kuuluu vähän jo sellaista. Kato viereen. Se kuulee tosta äänestä sit vähän, kun se alkaa menee. Isku pitää ohdistua keskelle puuta, eli puu sydäntä kohti. Oksa. No, otetaan toiseen suuntaan. Lähtee. Yes. Nyt se on sit helppoa. Yes. Hiki alkaa tulla. Pitää vaikka pienen tauon. Energiat ei saa loppua. Ai. Näissä hommissa sit energiaa kuluukin. Vähän toisella tavalla kuin konttorihommissa. Niin ihana aurinkoinen kevätpäivä, että ei sit paljon tarvitse saada sit energiaa välillä. Taas vähän huilahtaa ja jaksaa. Niin muutama päivä tässä kasassa vielä menee. Se on aika paljon noita isoja pölkkyjä.
On se sit kiva talvella taas lämmitellä kämppää. Säästää sähkölaskus ihan kivasti, kun saa omilla puilla lämmitettyä. Kun vaan jaksaa tehdä. Ostopuullakin on aika kova hinta, että kyllä tää työlle palkan saa, kun tekee ittenään. Vielä kun on vähän sen verran omaa mettää, että tuosta omasta pihapiiristä ihan tekee, niin ei tarvitse edes kauas mennä tekemään. Noin. Ei muuta kuin jatketaan. No niin. Tätä mä vähän veikkasin. Yleensä jää toiseksi toi pölkky. Yes. Oksanen, voi ei. Yritetään tuolta. Jes, hyvin meni. Oksa. Heti lähtee roikimaan. Siinä on taas herra Oksanen. Vai rouva? Mitähän sit tänäänkin ois tehnyt, jos ei ollut tätä puun pilkkomista? Istunut vaan netissä. Tai sisällä netin ääressä. Kattoo noit makkaratulia välillä. Taitaa syttyä. No nythän minä sain vähän apuvoimia näihin pahimpiin, isompiin ja oksasiin. No nää on nyt hyviä, kun nää on kiilakirveellä halkastu silleen, että munkin voimat riittää. No nyt se näyttää vielä mallia, miten puut pitää pilkkoa. Täytyy myöntää, että tässä lajissa mä en ole vielä maailman paras. Mutta ehkä hyvä kakkonen. Täytyy vielä vähän harjoitella. Ja nyt on vissiin jo makkaratauon paikka. Pitää sillä apulaisellekin makkarat tarjota. Nyt taas jaksaa. Vielä loppukiri. Tälle päivälle tullutkin oikein kivasta.
Kyllä uni maittaa illalla. Tai puolella sieltä viime. Miten joutaa. Tää on kyllä kerta kaikkiaan mukavaa hommaa näin hienolla illalla. Aurinko paistaa, ei tuule yhtään. Oho, siellä oli taas sitkeä kaveri. Kyllä se toiseksi jää. Että tästä saat hyödyn itselle. Tää on tosi hyvää kuntoiluukin. Eikä tähän kaikki tän ikäiset enää pysty. Siitä täytyy olla tyytyväinen, että pystyy. Huhhuh. Riittäisikö tälle päivälle? On siinä nyt vähän sen tullut. Joo. Niin olisi hyvä alku polttopuuhommille. Voi tehdä vielä kaiken kevättä, mutta entisiäkin on vähän vielä liiterissä. Ei muuta kuin kiitos taas kaikille ja heippa rallaan!